HUS-sairaalat muodostavat Suomen suurimman sairaanhoitopiirin 24 jäsenkunnallaan. HUS modernisoi rakennuskantansa sähkönjakelua vastaamaan tämän päivän vaatimuksia. Modernisoinnin tavoitteena on parantaa energiatehokkuutta ja luotettavuutta sekä saada tarkempaa reaaliaikaista tietoa sähkönjakelusta. Vanhaa laitteistoa päivitetään ja osittain uudistetaan kokonaan etähallittaviksi. Toteutukseen valittiin kumppaniksi Schneider Electric, sillä he pystyvät toteuttamaan projektin ammattimaisesti, suunnitelmallisesti ja työturvallisesti. Laitteiston tuottama data tuodaan avoimeen IO-alustaan ja sieltä kiinteistöhallintajärjestelmään sekä olemassa olevaan ohjaus- ja valvontajärjestelmään SCADAan. Rakentamassamme ratkaisussa SCADAan järjestelmän ulkopuolella olevat kiinteistöt liitetään erilliseen Schneiderin pilvipalveluun. Sieltä voimme seurata ja hallita koko ajan alueemme sähkön käyttöä. Näemme reaaliaikaisesti, mitä kentällä tapahtuu. Lisäksi pystymme hallitsemaan rakennusten talotekniikkaa ja sen myötä sairaaloiden olosuhteita. Näin ollen kiinteistössä esimerkiksi lämpötila on optimaalinen ja voimme varmistaa, että ympäristö on varmasti sairaalatoiminnan vaatimuksen mukaan sopiva. Hallittavuuden lisäksi sähköjakelumme tuottaa dataa ennennäkemättömällä tavalla. Uudistukseen kuuluvia analytiikkapalveluiden avulla saamme kattavat raportit ja analyysit sähkön laadusta ja mahdollisista ongelmista ennakoivasti. Tämän tiedon avulla voimme suunnitella tulevat huolet ennakkoon ennen mahdollisia ongelmia. Olemme erittäin tyytyväisiä yhteistyöhömme Schneider Electricin kanssa. Heidän kanssaan olemme modernisoimaan sähköjakelun infrastruktuuria siten, että kokonaisuus tukee myös muiden laitetoimijoiden laitteita. HUSin toiminta on uudistuksen myötä entistä ekologisempaa ja olemme entistä valmiimpia myös tulevia uusia energiatehokkaampia ratkaisuja varten.